Hei, käydäänkö seuraavaksi läpi sitten hieman peliteorian alkeita. Ensimmäiseksi ehkä voisi miettiä, että mitä peliteorialla on tekemistä taloustieteen kanssa. No tietenkin monessakin tilanteessa talouden toimijat tai talouden toimijoiden päätökset ovat tämmöisiä vuorovaikutteisia tilanteita, joissa yhden toimijan päätöksen lopputulema riippuu myöskin toisten toimijoiden valinnoista. Esimerkkinä tässä voisi ajatella esimerkiksi markkinoilla toimivien yritysten strategiat, varsinkin tämmöisissä, joissa yritykset kohtaavat epätäydellistä kilpailua, eli on ainoastaan esimerkiksi kaksi yritystä tai kolme tai neljä yritystä, jotka hallitsevat markkinaa, jolloin esimerkiksi sitten, jos yksi yritys päättää yrittää vallata lisää markkinaosuutta laskemalla hintoja, niin tietenkin myös toiset nämä kilpailijat reagoivat siihen jollakin tavalla. Ja tämän tyyppisiä interaktioita ja tämmöisiä vuorovaikutteisia päätöstilanteita kuvataan hyvin usein peliteorian keinoin. No itse asiassa peliteoriahan on yksi tämmöisiä taloustieteen ehkä suurimpia innovaatioita, voisi sanoa näin. Eli peliteoria sai alkunsa oikeastaan tämmöisestä vuonna 1944 julkaistusta hyvin laajasti vaikuttaneesta kirjasta Theory of Games and Economic Behavior, jonka kirjoittivat unkarilaistaustainen matemaatikko John von Neumann ja Itävallasta lähtöisin ollut taloustieteilijä Oskar Morgenstern. Ja tämän kirjan julkaisun jälkeen peliteoriaa on sitten käytetty hyvinkin monissa eri yhteyksissä. Totta kai tuo kirjan julkaisu ajoittui tuonne toisen maailmansodan loppuun, jonka jälkeen sitten siirryttiin hyvin äkkiä tämmöisen kylmän sodan aikakauteen Yhdysvaltojen ja Neuvostoliiton välillä. Myöskin tietysti tämmöinen ydinaseiden varustelu kiihtyi. Ja itse asiassa myöskin tämä matemaatikko John von Neumann on ollut myöskin esikuvana tämmöisessä elokuvassa, jonka mä otin tuossa keskellä, toi Dr. Strangelove, eli suomeksi tohtori Outolempi, jossa tavallaan keskityttiin nimenomaan tähän tämmöiseen suurvaltojen ydinasevarusteluun ja kuinka tavallaan hullua se touhu oli siihen aikaan. No sitten eräs toinen myöskin tämmöinen merkittävä, joka on myöskin tämmöisessä populaarikulttuurissa tullut esiin, on tämä John Nash. Ja hänestä kertoi elokuva A Beautiful Mind, tai Kaunis mieli, tässä 10-20 vuotta sitten, taitaa olla 20 vuotta melkein tästä jo. Eli Nash julkaisi tämän kuuluisen väitöskirjansa vuonna 1950. Ja tässä tavallaan hän sitten esitti tämän tämmöisen peliteorian tämmöisen tärkeän tasapainokäsitteen, jota kutsutaan Nash-tasapainoksi. Ja Nash myöskin sai tästä työstään myöhemmin Nobelin palkinnon. Eli tosiaan tämä peliteorian käsitteet on myöskin jopa tämmöisessä populaarikulttuurissakin niin kuin ja elokuvissa hyvin tunnettuja. Ja tosiaankin toi von Neumann ja Morgenstern tosiaankin on, esittivät tavallaan tämän taloustieteen kirjallisuuteen alun perin. No, tarkastellaan sitten yhtä tämmöistä ehkäpä kaikkein kuuluisinta peliä hieman tarkemmin, jota kutsutaan vangin dilemmaksi. Ja tämä esimerkki havainnollistaa, että miksi tätä kutsutaan nimenomaan vangin dilemmaksi. Mä sitten seuraavaksi hieman havainnollistan, miten tämä myöskin voisi laajemmin olla niin kuin taloustieteessä, talouspolitiikassa sitten myöskin antaa tavallaan tämmöistä ymmärrystä tai insightia tähän tämmöiseen hankaliin ja interaktiivisiin päätöstilanteisiin. No, tämä esimerkki on otettu tuosta oppikirjasta suoraan. Eli tässä tilanne on sellainen, että meillä on kaksi epäiltyä jostakin suuresta rikoksesta. Olkoon se vaikkapa jonkunlainen pankkiryöstö, voisi olla hyvä esimerkki.
Ja nämä kaksi epäiltyä tässä heillä nimetty Felmaksi ja Luiseksi, myöskin elokuvaa mukaillen. Ja nyt nämä epäilyt on siis otettu kiinni ja poliisit heitä nyt sitten kuulustelevat erikseen. Eli nyt tässä kuulustelutilanteessa he ei pysty sitten neuvottelemaan keskenään. Ja poliisit on sitten sen verran ovelia, että sitten eivät kysy suoraan, että oletko itse syyllinen, vaan he kysyvät, onko tämä toinen epäilty syyllinen. Eli Luisilta kysytään, että onko Thelma syyllinen, ja Thelmalta kysytään, että onko Luis syyllinen. Ja sitten näillä kahdella pelaajalla, eli näillä Thelma ja Luis, heillä on sitten kaksi vaihtoehtoa. He voi joko kiistää tämän kumppaninsa syyllisyyden, eli se on tämä vaihtoehto kiistäminen, ja sitten syytös on, että he sitten niin kuin vierittävät syyn tästä rikoksesta rikoskumppaninsa niskoille. Ja nyt sitten näitä lopputulemat riippuu, että mitä hän sitten valitsee kumpikin pelaaja. Ja tässä on tämmöinen niin sanottu payoff matriisi sitten kuvattu näihin numeroarvoilla. Eli tämä kertoo sitten nämä lopputulemat. Ja nuo numerot kertoo, että kuinka monta vuotta vankeutta näille epäilyille sitten tuomitaan, riippuen siitä, että mitä he sitten tässä kuulustelussa kertovat. Ja havainnollisuuden vuoksi noi sinisellä taustavärillä olevat numerot viittaa nimenomaan sitten Thelman saamaan vankeustuomion pituuteen, ja sitten taas tuommoisella pinkillä tai mikä tuo onkaan, sanotaan pinkillä värillä, pinkillä taustavärillä olevat numerot kertovat, kuinka monta vuotta Luis saa sitten vankeutta. No, tarkastellaan tätä nyt vaikka tätä valintatilannetta aluksi tuon Thelman näkökulmasta. Eli ollaan tuossa niin kuin, Thelma voi valita tuon ylärivin, eli kiistämällä hän saa noin ylärivin payoffit, ja sitten syyttämällä Luisia hän saa sitten noin alarivin payoffit. Ja ajatuksena tässä on, että hän tosiaan niin kuin sitten haluaa minimoida tuota omaa vankeustuomiota. Niin tämä tietysti lopputulos riippuu siitä, että mitä Luis valitsee, mutta jos me verrataan noita lopputulemia, niin Thelman kannattaa aina valita tuo alarivin syytösvaihtoehto, koska eli syyttää Luisia siitä vierittää sen syytöstä rikoksesta Luisen harteille, koska jos Luis kiistää Thelman osuuden, niin silloin tuossa alarivin vasemmanpuoleisessa boksissa, niin silloin Luis kiistää, Thelma syyttää, jolloin Thelma pääsee vapaaksi. Ja tämä nolla vuotta vankeutta on aina pienempi kuin mitä toi jos Thelma kiistäisi. Eli jos me oletetaan, että Luis joka tapauksessa kiistää, niin silloin Thelman kannattaa syyttää Luisia, koska hän silloin pääsee vapaaksi. Mutta sitten jos mietitään sit oikeanpuolista saraketta, mitä jos sitten Luis päättää syyttää Thelmaa, niin siinäkin tapauksessa Thelman kannattaa myöskin syyttää puolestaan Luisia, koska jos me verrataan noita Thelman payoffeja, hän joutuisi kärsimään 10 vuotta vankeutta, jos hän kiistää Luisin syyllisyyden. Jos hän sen sijaan implikoi Luisen myöskin syylliseksi, niin hän selviää 5 vuodella. Eli ihan riippumatta siitä, että mitä Luis valitsee, niin Thelman kannalta aina pienempi vankeustuomio on silloin, kun hän syyttää Luisia tuosta rikoksesta. Eli tässä tapauksessa sanotaan, että Thelman kannalta toi syytösstrategia on dominoiva strategia, eli hänen ei missään tapauksessa kannata ainakaan niin kuin itsekkäästi lähteä kiistämään Luisen syyllisyyttä, vaan kannattaa myöhemmin sanoa, että Luis sen teki. No, verrataan sitten tätä tilannetta Luisin kannalta, kumpikas strategia Luisin kannalta on sitten kannattavampi. Eli Luisen on mahdollisuus sitten valita, että ollaanko vasemmassa vai oikeassa sarakkeessa. Eli edelleenkin hän voi kiistää tuon Thelman syyllisyyden tai sitten syyttää Thelmaa tästä rikoksesta. Ja silloin puhutaan nyt sitten näistä pinkillä taustavärillä olevista numeroista. Ja tässä käy oikeastaan ihan samalla tavalla, että Luisin kannattaa myöskin valita tuo syytöstrategia ihan riippumatta siitä, että mitä Thelma tekee. Et jos Thelma kiistää, niin silloin Luis pääsee vapaaksi, jos Luis vierittää syyn Thelman niskoille. Jos sen sijaan Thelmakin syyttää tuolla alarivin
rivi, mikä aikaisemmin jo havaittiin, että tämä oli nyt se Thelman kannalta tämä dominoiva strategia, niin tavallaan myöskin Louis järkevänä ihmisenä ymmärtää, että Thelman kannattaa esittää se syytös, joten me pelataan tuolla alarivillä, niin sitten kun Louis vertaa näitä omia payoffejaan, eli hän saa 10 vuotta vankeutta, jos hän ei syytä Thelmaa, eli kiistää Thelman syyllisyyden, sen sijaan hän selviää 5 vuodella, jos hän syyttää myöskin Thelmaa. Eli tässä päädytään sitten tähän NAS-tasapainoon, eli tämä tapaus, jossa molemmat, tai strategiat molemmat sitten syyttävät toisiaan, on tässä tapauksessa tämä pelin NAS-tasapaino. Eli päädytään tähän lopputulokseen, molemmat syyttävät toisiaan ja molemmat saavat 5 vuotta vankeutta. No, tämä on ehkä oikeusjärjestelmän kannalta tietenkin ihan hyvä lopputulos. Sen sijaan näiden vankien kannalta tämä ei ole tietenkään paras mahdollinen tulos, koska jos nyt nämä kaksi pelaajaa, eli nämä Thelma ja Louis, olisi pystyneet sopimaan uskottavasti keskenään, että he tulevat kiistämään, että he eivät tule syyttämään toisiaan, niin siinä tapauksessa, jos molemmat pystyisivät uskottavasti pysymään tässä kiistämistrategiassa, niin tietenkin molemmat selviäisivät paljon vähemmällä. Voidaan ajatella, että poliisilla ja syyttäjällä on jotain aihetodisteita, mutta he ei pysty heitä vangitsemaan kuitenkaan ihan kaikista näistä tekemistä rikoksista, eli he selviäisivät molemmat 1 vuodella sen sijaan, että he joutuu molemmat 5 vuotta kärsimään vankeudessa. Mutta tässä pitää huomata se, että kummallakin pelaajalla, että vaikka he etukäteen olisi kuinka vannoneet, että he eivät tule syyttämään toisiaan, niin siinä tapauksessa, kun he ovat yksin siellä poliisin kuulusteltavana, kummallakin on silloin kannustin poiketa tästä sopimuksesta tai rikkoa se sopimus ja syyttää toista, koska riippumatta pysyykö se toinen pelaaja siinä sovitussa kiistämistrategiassa, niin edelleenkin kummankin omissa intresseissä on esittää syytös sitä toista pelaajaa kohtaan. Eli siinäkin tapauksessa tämä tämmöinen vaihtoehto, että molemmat kiistäisi, ei voi olla tämmöinen niin kuin vakaa tasapainotilanne, koska kummallakin on semmoinen omissa intresseissä on poiketa tästä strategiasta. Eli siinä mielessä toi NAS-tasapainossa on semmoinen ominaisuus, että jos se saavutetaan, niin kummallakaan pelaajalla tai kenelläkään pelaajalla ei ole siitä niin kuin kannustinta poiketa myöskään. Eli se on siinä mielessä vakaa ja siinä mielessä ennustettava lopputulos. Ja tämä on tietenkin, tämä myöskin tietysti antaa tämmöistä, tätä voitaisiin tietysti myöskin hyödyntää tämmöisissä oikeudenkäynnissä ja poliisikuulusteluissa ja näin poispäin. Mutta totta kai täällä vangin dilemmalla on myöskin kauaskantoisempia seurauksia. Tämä tämmöinen tavallaan tilanne voi olla myöskin, otetaan toinen esimerkki vangin dilemmasta, mutta sovelletaan sitä nyt tämmöiseen ilmastopolitiikkaan, mikä tietenkin on tämmöinen nykyisin hyvinkin ajankohtainen ja erittäin tärkeä asia. Ajatellaan nyt, että tässä on pelaajat, korvataan nyt nämä epäilyt tässä kahdella suurimmalla kasvihuonekaasupäästöjen tuottavalla maalla, eli täällä on pelaajina nyt Yhdysvallat ja Kiina. Ja tässä yksinkertaisessa pelissä on nyt kaksi erilaista vaihtoehtoa näillä mailla, eli he voivat lähteä rajoittamaan näitä kasvihuonekaasupäästöjä, tai sitten tämä strategia entistä rataa on, että jatketaan niin kuin nykymalliin päästöjen tuottamista. Ja tietenkin tällä päästöjen rajoittamisella on vaihtoehtoiskustannus, eli silloin se heikentää nyt sitten talouskasvua tai taloudellista hyvinvointia, eli päästöjen rajoittamalla sillä on myöskin oma hintansa. Eli nyt tämä payoffit on tässä payoff-matriisissa, joka on tuo oikeanpuoleinen matriisi. Niihin ei nyt ole laitettu mitään tiettyä numeroarvoa. Että numeroarvotkin nyt oli vähän niin kuin mielivaltaisia tuossa edellisessä vangin dilemma-esimerkissä, mutta ajatellaan, että näin, että kummankin maan kannalta paras vaihtoehto olisi se, että he pystyisivät ikään kuin vapaamatkustamaan. Eli se toinen
suuri talous vähentäisi päästöjä, jotta ilmastonmuutos hidastuisi, mutta sen sijaan oma talous voisi edelleen pyöriä täydellä teholla. Eli kummankin kannalta paras vaihtoehto olisi vapaa matkustaa, mikäli se on mahdollista. Sitten hyvä vaihtoehto olisi se, että molemmat pystyisivät sitoutumaan tuohon päästöjen rajoittamiseen. Ja kaikkein huonoin vaihtoehto, tai huono vaihtoehto on sitten, tässä on peräti neljä tasoa. Huono vaihtoehto on se, että sitten molemmat jatkaa entistä rataa, mutta kaikkein huonoin vaihtoehto maiden kannalta on se, että he itse rajoittavat ja kärsivät siitä, heidän talous kärsii siitä päästöjen rajoittamisesta, kun sen sijaan se toinen suurvalta edelleen jatkaa vapaamatkustamista. Eli tässä on nyt tavallaan neljä eri tasoa näille payoffeille, ja voidaan rakentaa tämä tämmöinen payoff-matriisi tällä tavalla. No nyt mä en käy näitä erilaisia vaihtoehtoja tässä näin systemaattisesti kuin tuossa edellisessä esimerkissä, mutta havaitaan tässäkin, että kummankin maan kannalta dominoiva strategia on jatkaa entistä rataa tässä tapauksessa, jolloin päädytään näistä tasapainoon, jossa molemmat maat jatkavat entistä rataa. Ja se on tietenkin huono vaihtoehto molemmille, mutta kumpikin pelkää sitä toisen maan vapaamatkustamisongelmaa niin paljon, että he eivät lähde rajoittamaan päästöjä. Eli tämä havainnollistaa tätä tilannetta, että mikä on tavallaan tämä tämmöinen suorastaan tragedia tässä tapauksessa, että koska näiden maiden on hirveän vaikea sitoutua tuohon päästöjen rajoittamiseen, että molemmat sitoutuisi siihen, mikä olisi molempien kannalta parempi kuin se, että kumpikaan ei sitten tee niitä päästöjä. Eli tämä tämmöinen tavallaan strategiset näkökohdat, ihan tämmöinen yksinkertainenkin vangin dilemma-peli auttaa ymmärtämään, että miksi tämmöiset ilmastosopimusten aikaansaaminen voi olla niin tavattoman vaikeaa. Että vaikka tämä olisi niin kuin globaalisti ja myöskin näiden maiden omissa intresseissä olisi rajoittaa näitä päästöjä, että se on tässä pelissä tämä hyvä vaihtoehto. Sen sijaan sitten kuitenkin tämmöisessä peliteoria ennustaa, että me päädytään kuitenkin tähän huono vaihtoehto, joka on näistä tasapainoa, että kummallakin maalla on tämmöinen dominoiva strategia on jatkaa entistä rataa. Ja tämä on nähty monissakin tämmöisissä YK:n ilmastokokouksissa, että esimerkiksi Yhdysvallat lupautuu rajoittamaan päästöjä, mutta sitten poliittisessa prosessissa, kun se menee kongressiin ja saattaa presidenttikin vaihtoa, niin sitten Yhdysvallat on monta kertaa esimerkiksi sitoutunut tämmöisiin näihin ilmastosopimuksiin, mutta sitten kuitenkaan sen sopimuksen ratifiointi ei sitten ole edennyt sitten poliittisessa prosessissa. Eli tämä myöskin kuvaa sitä, että vaikka niin kuin voi, sanotaan juhlapuheissa voidaan puhua rajoittamisesta, niin silti päädytään tämmöiseen entistä rataa strategiaan. Eli tämä on ehkä tämmöisetkin on hyvin yksinkertaiset esimerkit peliteoriasta auttaa ymmärtämään, että kuinka tämmöisiä tärkeitä tämmöisiä oivalluksia tai insightteja näistä peliteoria kykenee tuottamaan. Seuraavassa luvussa mä vielä hieman palaan, käytän peliteorian käsitteitä, mutta puhutaan hieman kokeellisesta taloustieteestä ja käyttäytymistaloustieteestä. Jatketaan silloin. Moi moi.